Hei sinä siellä, nyt on hyvä kuunnella. Olen Heidi Verkama. Haluan kertoa sinulle, että asetun ehdolle Keskustan Kuusamon kansanedustajaehdokkaaksi. Pursuan intoa päästä tekemään töitä kotiseutuni ja koko pohjoisen Suomen hyväksi. Olen kasvanut Kuusamon Kurkijärvellä ja sain elää maalaistalouden yrittäjäperheen arkea. Maastohiihto ja kilpaurheilu oli tärkeä osa mun elämää aina aikuisuuteen saakka. Tätä nykyään olen 3 lapsen äiti, naimisissa ja opettaja ammatiltani. Mun sydän sykkii terveelliselle elämälle ja liikunnallisuudelle. Perheiden hyvinvointi ja lapset on lähellä mua jo mun työn kautta. Mä ajattelen, että koulutus ja sivistys on meidän kansakunnan kulmakiviä ja että meidän aikuisten tehtävä on saatella elämään hyvinvoiva seuraava sukupolvi. Keskustan kasvutoimenpiteet soisi saatavan käytäntöön. Kasvua ja yrittäjyyttä tarvitaan ja piiru kerrallaan luotaamalla ei isoa laivaa keikauteta, mutta suunta saadaan oikeaksi. Mun mielestä arvokas ikääntyminen on asia, josta ei voine puhua koskaan liikaa. Aihe koskettaa minua tosi paljon ja mielestäni vanhustenhoidon on oltava kunnossa. Toivon, että sinulla on sama halu yhdistää Koillismaan voimat kuten minulla, joten tuu mukaan mun jengiin jo nyt.